No niin, ja Tallukassa ollaan, ja kuinkas ollakaan, uutta, kaunista, tullut paikalle ja Tia Cowen Pariisista suoraan tänne Tallukkaan. Suoraan Pariisista Tallukkaan. Ja kerropa hei Tia nyt, että mikä sut toi suoraan Pariisista tänne Tallukkaan? No mut toi tänne itse asiassa varmaan sä oot yksi asia, mikä mut tänne toi, mutta tietenkin nämä tanssit, mitkä tänä illalla on tulossa ja se nyt on tietenkin se tärkein syy. Mä nimittäin ajattelin vähän kokeilla mun taitoa, että olenko mä sellainen parkettien partaveitsi. Joo, mutta arvaas, meillä on pikku haastattelussa tänne tälle illalle. No. Täällä oli äärettömän paljon porukkaa, mutta sitten oli paljon naisia, jotka sanoivat, että ei ole tanssittajia. Siis ei ole miehiä. Ei ole miehiä. Haloo, miehet, missä te ootte? Katsokaa nyt. Kaksi näin kaunista daamia. Tehdäänkö haaste? Tehdään. Jokainen mies, joka tulee, saa meiltä kummaltakin pusun. Nyt on muuten jono sitten tuossa Tallukassa tänään illalla, kuule. Ei mahu enää sisään. Kyllä. Jokainen ikinen mies, joka tulee täältä, niin saa poskisuudelma. Kyllä. Meiltä kummaltakin huomioon, eli se on kaksi poskisuudelmaa per mies. Näillä mennään. Yes. Että saadaan tanssit aikaiseksi. Ja sitten se tarkoittaa myöskin totta kai sitä, että saadaan näitä daameja tanssimaan, koska täällä on hyvin tanssitaitoisia daameja tullut ympäri Suomea ja he haluavat liikkua tuolla tanssahdellen tuolla lattialla. Ja meillähän on tänään yhtyeenä ässät. Ässät. Kuulostaa mutta aika hyvälle. Kuulostaa mun mielestä ihan mielettömän hyvältä. Käydäänkö tapaan poikiakin tänään? Ehdottomasti mennään, siis aivan päiväselvä asia. Mennään vähän kyselemään heiltä, että minkälaista kiertuetta niillä on ollut ja mikä on ehkä heillä ollut se paras niin kuin hetki tässä kiertue-elämässä. Se on aika mielenkiintoista niin kuin kuunnella, että miten ne itse artistit kokee myös sen kiertue-elämän. Kyllä. Mutta palataanpa Tia sinuun. Kerropa vähän, mikä on Tia sinun historia? Eloa tuntuu olevan daamissa. Joo, kyllä löytyi jännä juttu, että kato just tälleen sopivasti teikäläisen vieressä, niin energiaa kyllä löytyy. Hei vitsi, mistä mä aloitan? Liian laaja. Kavennetaan sun ajatusta. Kavennetaan, mä tiedän, että sulla on nyt niin kuin oma ura menossa musiikkipuolella. Joo, kyllä. Mutta sulla on myöskin historiaa mediapuolelta. Joo. Lähdetään purkamaan sieltä. Lähdetäänkö purkaa sieltä? Mediapuolella. Okei, no se on siis silloin kauan aikaa sitten, kun minä olin vielä nuori neitonen. Tämä ei ole satu. Tämä on ihan tosi tarina, kyllä. Mun ihan ensimmäisiä haaveita silloin niin kuin teinivuosina oli se, että mä haluan niin kuin TV-toimittajaksi. Ja siihen aikaan oli MTV3 Jyrki nuorisomedia, oli niin kuin se ainut nuorisomedia. Sitten tietenkin MTV Music hän nyt oli, mutta jos puhutaan suomalaisista nuorisomedioista. Ja se oli silloin vielä Kalevankadulla Helsingissä, ja mä mietin, että miten mä tämän niin kuin homman hoidan. Ja tälleen, niin kuin varmaan sinäkin olet tässä ihan muutamassa minuutissa huomannut, niin suu käy. Mä päätin, että mä menen esittäytymään. Mä kävelin suoraan sinne Kalevankadun MTV3 Jyrkin toimituksen ovesta sisään. Mutta eihän sillä lailla niin toimittu siihen aikaan. No eikä varmaan kyllä nykyäänkään toimita sillä tavalla, mutta siis niin kun en mä oikeastaan keksinyt mitään muuta vaihtoehtoa. Siihen aikaan ei ollut vielä internettiä. Silloinhan ei käytetty sähköpostia niin kun työnhakuun, vaan kirjeitä enää. No mutta anyway, mä päätin, että mä kävelin sinne sisään. Mä menin, siinä oli semmoinen pyöreä infotiski ja sitten oli kaikki niitä toimittajajuontajia siellä. Ja sitten mä menin vaan kysymään, että hei ja terve, mun nimi on Tia Cowen, hei, että mä haluaisin nyt teille töihin. Ja se tiskin tyttö vähän katsoi mua silleen, että hei, että anteeksi, mitä? Mä oon, joo, kyllä, että mä oon aivan ehdottomasti nyt sellaista tyyppiä, että mä haluan nyt juontajaksi. Ja hän sanoi, että kuule, että nuori neiti, että ei tänne nyt vaan kävellä noin vaan sisään, just niin kuin sä sanoit äsken. Ja sitten mä en oikein enää muista, kun siitä nyt on kauan aikaa, mutta älä nyt kato, se on diplomaatti, tai sitten se saa tuottajalta 50 tippiä tästä. En ihan tarkkaan muista, mutta että mä sain kuitenkin audienssin. Hän kävi kysymässä lupaa, hän meni semmoiset kirjeportaat alas ja hän kävi kysymässä niin kuin lupaa, että hei, meillä on tuolla ylhäällä pieni ongelma, että se ei halua lähteä täältä pois. Että mitä tehdään, että pitääkö pyytää kuule noin turvamiehet paikalle, että me saadaan tämä tyttö ulos tästä talosta. Ja siihen aikaan oli pizzapekkarinen. Jaaha, nyt me päästään kuulua Espanjaan. Elikkä itsehän asun Espanjassa tällä hetkellä, eli olen täällä vaan työkeikalla tai työkeikoilla. Ja pizzapekkarinhan pyörittää siellä melkein puolta fuengiroolaa. Elikkä sieltä kukostahan hänet tapaa, elikkä aika onnekasta, että sä saat asua siellä Espanjassa. No se on suhteellista, mutta palataanpa takaisin raiteille. Elikkä pizzapekkarin olikin sitten täällä silloin. Joo, hän oli silloin tuottajana siellä. Elikkä sitten se mimmi tuli takaisin ne kierreportaat ja sanoi, että okei, että sulla on 10 minuuttia aikaa. Ja sitten mä menin ne kierreportaiset alas ja siellä oli semmoinen valkoinen pyöreä sohva ja se pizzapekkarinen istui siellä ja sitten mä kuulen
annoin mennä. Kerroin 10 minuutissa, että miksi minä, miksi mun pitää ja miksi näin. Ja että mä oon vaan paras tähän tehtävään. Ja sit mä lähdin sieltä kotiin ja pari viikon päästä, niin Pizza Pekkarin ja yksi MTV3 joku vastaava tuottaja, en muista tämän herran nimeä enää, niin kutsui mut torni hotelliin sinne yläkerran sinne kahvilaan ja sanoi, että kuule, tervetuloa meille harjoitteluun. Että tervetuloa. Siitä se lähti. Se oli niin kuin se median niin kuin alku, mistä se lähti. Ja sillä tiellä ollaan nyt. No sillä tiellä ollaan nyt. Tietenkin tähän 20 vuoteen on mahtunut paljon, niin kuin sekä median että musiikin että muodin alalla. Eli mä kouluttauduin sit sille alalle ja mä oon tehnyt siis ihan hirveästi töitä niin kuin semmoisena niin kuin median sekatyöläisenä, voisiko sanoa näin. Et pitkä niin kuin ura sillä ja sitten jossain vaiheessa se kääntyy, että ei vitsi, että nyt tuli taas yksi uusi haave, mitä mä en ole toteuttanut ja sitten se olikin se musiikki ja nyt mä oon 10 vuotta sitten keskittynyt siihen. Ja kerropa meille, minkälaista musiikkia teet? Voi kuule, ranskalaisia chansoneja. Ranskalaisia? La musique française, c'est l'amour pour la France, moi je suis menti française. Joo, mä oon kuule Suomen ainut aito pariisitar, joka on nyt 10 vuotta kiertänyt maata esittäen ranskalaisia chansoneja. Edith Piafia, Charles Aznavouria, Jacques Brelia, Serge Lama. Elikkä, niin kun, voisiko sanoa Ranskan iskelmää? Meillähän on täällä iskelmämusiikki, tänäkin tansseja päästään tanssimaan niin kuin suomalaista iskelmämusiikkia. Se chanson-musiikki on niin kuin Ranskan iskelmää. No tähän liittyy varmasti taas historiaa, koska eihän tuo Ranska taivu ehkä laulojen ihan jokaiselta iskelmälaulajilta eikä muiltakaan laulajilta. Mikä on sinun tausta? No mun tausta on oikeasti sieltä Pariisista. Mulla on siis ranskalainen isä ja suomalainen äiti. Ja mun äiti lähti aikoinaan kuule Kouvolasta nuorena tyttönä. Hän lähti malliksi Pariisiin ja tapasi mun isän tosi nopeasti siellä. Ja siitä se on se mun tausta. Mä oon syntynyt Pariisissa, asuin mun lapsuuden siellä. Me muutettiin Suomeen, kun mä olin noin 9-10-vuotias. Eli kieli oli silloin ihan täysin. Sä olit kaksikielinen silloin. Joo, oli se, totta kai mä kävin ranskassa koulua, eli kaikki oli ranskaksi, mutta oli aina semmoinen sääntö, että äidin kanssa puhutaan suomea, isän kanssa ranskaa. Vähän niin kuin täällä on ruotsinkielisiä perheitä, eli siellä niin kuin kahta kieltä käytetään niin kuin päivittäin arjessa. Ja eli ranska on niin kuin mun äidinkieli, vaikka mun äiti on suomalainen ja mun toinenkin äidinkieli on suomi. All right. Eli meillä on tässä aika mielenkiintoinen ilta tulossa. Katsotaan, kuinka tallukka saadaan sekaisin ja kuinka saadaan ne miehet tanssimaan ja miehet tänne tallukkaan. Musta kuule vähän tuntuu, että meidän kahden kanssa niin varmasti kuule saadaan miehiä tanssimaan. Ja nyt kun meillä on tämä veto päällä, niin musta tuntuu, että tuolla on kova jono tuolla ovella. Kyllä, eli tanssihan alkaa sitten kello 20, oliko näin? Ja kello 21 mennään sitten suoralla kuvauksella, eli suoraa lähetystä finlandiatv.com lähettää. Ja siellä olemme mukana myöskin me, eli Tia ja Helena. Mutta nyt Helena, aina kun sä lähdet, sano pari sanaa myös sinusta. Mä haluan myös oppia tutustua suhun vähän tälleen niin kuin... Tälleen niin kuin näin. No mitä, mä oon tämmönen joka päivän paikan tättä häärä, eli mä teen kaikkea, mitä liittyy ihmisiin. Ihmisten kanssa on kiva olla ja puhua ja höpöttää. Ja tää, miten mä oon tähän pulpettiin tullut, niin mä olin aikana... Niin sinunkin Espanjassa ja meidän tekniikka Jokelan Aarno keksi tämmöisen konseptin, että kuka vie hellun illalliselle? Radiokonseptin. Ihan mahtavaa. Ja sehän ei ollut tietenkään hellu siinä vaiheessa vielä, vaan jonkun. Ja sitten hän alkoi puhumaan, että sä oot sen verran reipas, siis hullu. Joo, että sä voisit lähteäkin tämmöisen mukaan, että en tietenkään, että miten niin. Ja sitten hän houkutteli ja vasta, no totta. Kai mä tuun. No sitten tuli sähköpostilla viestejä, että niin kuin miehet laittoi viestit, että miksi he halusivat viedä minut illalliselle. Ja sitten loppuviimeisenä jäi 2 henkilöä ja sitten duontajat kysyi, Riikka oli siinä saarella, Riikka ja nyt on muista toisen tytön nimeä, Veera, että no kummanko sä hei valitset, että aika vaikea setti, että aika mukavia kavereita tähän on nyt jäänyt parjamasta. No molemmat tietenkin. Sitten kävi niin, että sitten käytiin Espanjassa yksi illallinen ja Suomeen lennettiin toiselle illalliselle, että siitä lähti sitten radioura, että joku oli ilmoittanut sieltä, että älkää laskeko sitä mimmiä pois, sen ääni saattaisi sopia vaikka radioääneksi. Ja se ihan mieletön. Kato nyt, kyllä toi sunkin story on ihan niin kuin siis mieletön story. Hauska. On siis aika todellakin. Hauska. Ihan mieletöntä. Sitten mä olin siellä radiofiiliksellä ja sitten mä pyörähdin matkaradiolla ja aurinko paistaa ja nämä oli tämmöisiä vähän nopeammin meneviä ja Radio Finlandialla olin töissä jonkun aikaa ja joo. Sitten Arno, muuttiko Arno tänne sitten jo siinä vaiheessa vai aikaisemmin, kun lähdettiin tekemään yhdessä kuvioita ja nyt ollaan pyörittämässä uutta konseptia, lauantai tanssit perinteiset ja muistatko sinä vielä
perinteistä lauantaita tästä telkkarista? No tiedäksä, mä en taida, kun mä oon silloin asunut Ranskassa, musta tuntuu. Ja toki niin kuin aina kesäsihän me tultiin niin kuin tapaamaan mun isovanhempia, että mun mielestä aukilla oltiin, mutta musta vähän tuntuu, että mä oon silloin ollut sen verran pieni, että mä en muista, mutta mun isovanhemmat varmasti ovat kattoneet ja mun äitinikin varmasti on kattonut. Niin mä muistelen, koska silloin kun mä olin pieni, nuori tyttö, siis pari vuotta sitten, niin silloin oli suurin piirtein saunavuoroja vaihdettiin, että päästiin katsomaan lauantaina, jos niin kerrostalossa asuttiin. Tässä oli niin, niin kova juttu. Mun mielestä siis tämä konsepti, mitä mä kerkesin äsken sun kanssa vähän aikaa juttelemaan, niin siis mun mielestä ihan mielettömän ihana konsepti, että voi nykyään katsoa netistä lauantaitansseja, pystyy seuraamaan niitä niin omia lempibändejä, jos ei pääse paikalle. Sitten jos syytä kiinnostuisikin, niin pääsee tulemaan. Sitten täältä tehdään haastatteluja, tavataan bändejä, jutellaan ihmisten kanssa. Siis niin jotenkin mun mielestä on ihanaa, että tämmöinen niin perinteinen on nyt tuotu tähän päivään, joka sitten antaa tilaa uudelle sukupolvelle ja niin kuin myöskin vanhemmalle. Kuka vaan, varmasti me voidaan opettaa mumit ja ukit niin kuin painamaan netistä päälle, että voi kotona katsoa niitä lauantaitansseja. Mun mielestä on ihan fantastinen juttu ja siis kiitos oikein paljon kutsusta, että mä oon päässyt tänään tänne mukaan. Mun mielestä on aivan ihanaa, niin kuin että tämä on kyllä tosi kova juttu. Tästä tulee todella mahtava ilta tänään illalla. Jotenkin tämmöinen kutina on mulla kanssa, että meillä on kivaa, kyllä. Ja muillakin on kivaa täällä tänään. Eli vielä kerran, kello 20 alkaa tänään tanssit. S on lavalla. Jep. Ja Tallukassa, tapahtumahotelli Tallukassa ollaan, ja kello 21 saakka on live-lähetys. Just näin. Selkeä, tanssit jatkuu täällä, ja siis tosiaankin nyt meillä on se veto. Jokainen mies, joka tänne tulee, saa 2 poskisuudelmaa, 1 minulta ja 1 minulta. Että tervetuloa Tallukkaan, tavataan täällä. Tulkaa kaikki Tallukkaan. Nähdään pian. Au revoir! Mä en millään helumalta odottaa tätä iltaa. Tästä tulee varmaan ihan fantastinen. Eli me halutaan vielä hei nyt muistuttaa. Mitä? Tänään illalla kello 20 alkaa Finlandia netti-tvn lähetys. Ja sitten siitä? Kello 21 alkaa live-lähetyksenä tanssit, joka kestää 21.45 saakka. Ja me ollaan tapahtumahotelli Tallukassa. Tia ja Hellu. Tulkapa tänne. Nähdään pian. Au revoir! No niin, ja tästä Tallukasta, tapahtumahotellista tervehdys. Ja jatketaanpa tuohon vielä vähän. Mites hei Tia sitten sen jälkeen, kun kamerat sulkeutuu, niin mites tanssit? No tanssit jatkuu tietenkin. Eli tanssithan jatkuu kuule huomisaamuun asti. Jos vaan miehiä löytyy tanssittavaksi, niin tanssit jatkuu. Ja kannattapa tulla katsomaan tänne paikan päälle, mitä täällä tapahtuu. Eli pidetään kiva ilta. Au revoir!